Stressireaktiosta voisi sanoa ainakin sen verran, että se on niin kuin jotain, mitä meissä käynnistyy aina, kun me kohdataan tilanne, jota me ei koeta niin kuin hallitsevamme hyvin. Ja se voi olla ihan lasku, johon ei tilinkate riitä, tai se voi olla tilanne kaupungilla, että on eksynyt hetkellisesti, tai se voi olla mikä tahansa tämmöinen, joka käynnistää elimistössä semmoisen reaktion, joka auttaa yleensä selviytymään niin kuin paremmin. Se tehostaa meidän toimintakyky hetkellisesti ja tämmöinen lyhytkestoinen stressi, niin se voi olla ihan terveellistäkin, on niin kuin havaittu, että se voi olla immuniteettia niin kuin vahvistavaa ja yleensä se lisää, niin kuin, lisää ihmisen niin kuin suorituskykyä hetkellisesti, että on jonkinlainen stressi. Mutta se lyhytkestoinen stressin niin kuin piirre on, että se stressireaktio tulee nopeasti, mutta se myös sitten palautuu nopeasti, että se ei kauhean kauan ole päällä se stressireaktio. Me stressaannutaan asioista, meidän toimintakyky hetkellisesti paranee ja sitten se palautuu. Elimistö hakeutuu semmoiseen tietynlaiseen tasapainotilaan aina. Ja se on niinku ihan niinku ok. Hyvä tuntomerkki on se palautuminen, että vaikka se päivällä olisikin jotakin, joka tuntuu stressipiikkinä, niin jos sä nukut yön hyvin ja sä koet palautuvas ja seuraavana päivänä sä oot niinku ihan normaali oma itses, niin tämän kaltainen stressi on semmoista niin kuin siedettävissä olevaa, että ja jollainkin tapaa on niin kuin vaikea kuvitella ihan semmoista elämää, joka olisi täysin stressitöntä. Usein se alkaa olla aika tylsää elämää sitten ehkä, jos siinä ei ole ollenkaan sen kaltaista haastetta, joka niin kuin laukaisisi jonkin asteista stressireaktiota.